Minä olen muumien kertoja, se närkkäri ja huora. Minun tarinani on persenestä ja syvältä onkin. Mutta valta hepki, koska väkevää viinaa on tarjolla kuulijoilleni. Kuustelet huolestuttavia ääniä. Hälytys! Mamma on täällä. Porno kiinni! Saako tulla siis? Et saa tulla. Anna minun selittää. Liian myöhäistä. No nyt on aika aloittaa ikävystyttävä tarinani. Minut hylättiin ja päätettiin heittää menemään, koska muistuttaa muumien mielestä meduusoja. Hei! Tuletko mukaan? Niska on kipeä ja päätä särkee joka ilta. Pois alta! Vittu! Kalliolle, kukkulalle rakennan minä majani. Muumit olivat kiusaantuneita asiasta, eivätkä halunneet ruveta sepittämään selityksiä toisesta kertojasta. Äiti, sano, ettei kukaan saa mennä huoneeseeni. Ainutkaan elävä sielu ei saa avata huoneesi ovea. Vittu, sitä elää vain kerran! Tepsi! Mitä sinä siellä ylhäällä teet? Äidin ei pitänyt päästää ketään huoneeseeni. Missä Smyy on? Mitä ihmettä? Tästä saat. Muutaman päivän perästä minä sairastuin kovasti ja tiesin, että tämä huura tappaa muumit silloin, kun kaikki nukkuvat. Ainutkaan elävä sielu ei saa avata huoneesi ovea. Kauniita unia. Siihen päättyi minun tarina. Eiköhän hypätä katoista.